Ei ole otettu kertaakaan sieltä saatana. Siis paskaa aika pitkältä. Joo, tää on. Joo, just näin. Tää on just näin. Miks kuulosti ihan rakepekältä? Tää on mun vika. Ymmärrät sä energiaa. Tää on nyt mun vika. Ei saatana. Rakepekka. Rakepekka, mango monsuuni. Kevät. Vika yri, pari syri. Mä siellä kunnon luuti kolmanteen ja se on 500, niin ei se haittaa tässä esitteessä. Mitäs? Leppä on nyt 500 metriä, niin mä samalla. No mä voin kapturaa sitten. Niin. No niin, mulla on DMR vittu. Voin yllättää ajan päällä. No, avaa tuommoinen 7 sekuntia. Ei, se hyppäsit suoraan siihen. Räyttiä neloseen niinku toi spawnas. Ei saata. Voidaan hoida sisään. Mitä mä huusuu? Vittu. Minuutti 17 pat. Joo, mitä se? Ei kosta. Siis... Joo, saa. On niin hyvä. Joo, oot kyllä ihan vittu siistiä ja no niin, tuu tänne. Voi kyrpä homo. Näit. Mä oon niin vittu hyvä. Ei, täällä on kyllä ihan liikaa vihuja kyllä vittu. Mä oon niin hyvä, mä vedin seinän läpi. No. Kato, nyt ei mitään hätää. Vika. Tänne näin. Onks täs vika seinässä muka? Joo, tässä. Nois vittu. Mä oon bro. Mä kärrän. Oot ihan vittu hyvä. 227, hei tää on ihan vitu hyvä. Niin, mä ajan vinkärrättiin. Ei sitä ei ihan horrible vit. Powerstones. Aivan olemme eroni. Tulee kyllä ultia vielä. Nice. Sain. Ei vittu, jos et tee sitä spottia, niin on sit me. Tuu vaan tänne, täältä saa kissan kanssa. Täällä on kissa. En purkiru, kun mä luulen, että sä tiedät se myös. No joo, niin. Täältä saa ultin tunnette. Sit
Mene siit ovesta sisään, niin saa kissa. Joo, just näin. Kuulostaa hyvältä. About 4 minuutin kohdalla täällä. Koetettiin kuolla. Mä kuolen. Älä vittu kuole. Olet terveenä nyt saatanen, että otetaan makea välissä. Joo, voisi ehkä rikki. 4 minuuttia 8 sekuntia. No, päät vittu. Joo, se oikein se kissa. Okei. Okay. Voida näin. Luultavasti. Voinko, mä lähden nyt. Mä menen täältä situt. Eikö se on luultavasti täällä kyllä? Nois. Ei se vittu kyllä oo täälläpä. No vielä 5 minuutissa 2 objektiivia, okei. Okay. Please, mä lupaan, että se on täällä alla hänime. Jep, se oli täällä. Grinder! Oho! Oho! Jätkät hei. Nyt perkele. Fini. Vähän vettä ja sit mennään. Tällä kertaa on meidän vuoraa. Häh? Niin. Nyt oot. Mutta kyllä lähtees paljon etukäteen. Täällä on muuten unskippable supli. Eiku, onko? Unskippable. Joo, unskippable. Pitäis mun pitää vaan käppää, eiks niin? Joo, en, no vittu. Toi Gardener on tässä vitun boksin päällä. Tässä mitään hätää, me ollaan vitusti aikaa, Sitten ne vaan vittu skippaa toi vittu, vuoro. Kirve, kirves, yksi. Mä en tarvitkaan. Nosta vaan. Vähän yli 6 minuuttia tähän hävittyä. Hei, tää on ihan pitun hyvä! Mä otan eka face, sit mä lähden juokse. Joo, eka face, sit mä lähden. Mä kuorettiin, että otetaan se puol väli. Onks sulla ulti? Kalli sut puuttu. No ota nyt farmaa, nyt farmaa. Mä tarvii vähän HP, et kyllä mä otan sparit. Modern. Nyt kohta vasta 7. Joo, mä näen. Joo, mulla on freezesena, regenaa. Mä luotan nyt teidän jätkät, vittu. Missä se on se dog? Auta. Kuhan te saatte se vaan? Mitä juosta? Mä. Ei. Ei tarvikkaa. Meillä on vitusti aikaa. Mulla on täällä ennen 8 minuuttia jatkat. Ennen 8. Ei vitussa. Ei jumalasta. Älä. Ei tässä mitään hätää, Noin. Nice! Vittu, nice vittu! Ja mä en edes kuollu. Nice. Oi saatana! 8 minuuttia bossissa! Ai saatana! Mä annan tietää ne lootit. Mä annan teille tässä lootin toh. Ota. Joo, saatiin. Ai vittu, come on! Vähän yli 8 minuuttia, please teemmatti. Joo, ei kuste tässä bossissa nyt. Joo. Ei vittu, mut vedetään silti. Vähän vittu hyvä. Noni. Joo, ei ole silti vieressä. Mulla on DMR. Eikä nade. Nice, mä GL.
Ai vittu, mua ei saatana. Nice, vittu hyvä. Ai vittu, se tarttaa mua. Vittu, se lentää. No vittu, se tanssii ihan saatanasti, nyt vittu. Ai vittu, hyvä. Nyt kun tulis vähän, tota noit, ammabokseja. Mitä utelityy meillä on? No, miina. Kato pysy vaan niin, se meillä lähdet just sille, että miina sit veti. Tarvii noin kudit. Nais, nice, pitu hyvä. 9.40 on vaan mennyt. Kyllä saadaan tähän ihan vitu hyvin. Vittu kun tuli queeni saadaan. Siis oltas saatu joo. Tämä on game vuora. Mulla ulti seuraava. Joo. Älä vaan prefirele sitä liikaa. Ettei se kuse. Joo, mä vedän silleen, että sille ei oo shieldia. Niin, sun pitää keskittyä aika siihen jää. Miks ne tarkoittaa mua kaikki? Mä olin ihan kännissä, mä osuin se sinne. No niin, silti vielä. Tiedätkö sitä? Alle 11! Alle 11 Twitchillä. Ei saa tänne jätkä. Vittu, tää on meidän vika ruunipäiväs, vittu. Ei vittu. Vittu kun tekee hyvää. Ai saatana. Hard work paid off. Jep. Nyt yks viina.